Jos jotain haluaisi jakaa tästä kokeiluhankkeesta, niin varmaan se on sellainen, että hyvin monella eri tavalla voi päästä ihan hyvään lopputulokseen, mutta toisaalta se vision ja semmoisen tavoitteen pitäisi olla kaikille aika selkeä ja sama. Ja sitten viestinnän täytyy toki toimia joka suuntaan ja löytää ne yhteistyön keinot. Et varsinkin tämän tyyppisessä hankkeessa, jossa puhutaan työelämätaidoista, niin ne vuorovaikutus ja työelämätaidot ihan hanketyöntekijöidenkin kesken, niin nehän nousee tosi, niillä on tosi iso merkitys.